Mies 34-vuotias, ei oikein voi olla paria kertaa per kausi kunnossa. Ja sitten Daniel Ståhl, ruotsalainen, jolla sukujuuret Suomessa, ja tulee loistava veto Daniel Ståhlilta tähän. Ståhlhan on ennätyksekseen heittänyt hurjan tuloksen, niin kuin tiedetään. 71-29 on Ståhlilla, joka on siis MM-hopeamitalisti Lontoosta. Ja nyt tulee kyllä pitkä kaari Daniel Ståhlille. Daniel Ståhlhan tulee myöskin mukaan kotimaisen yleisurheilukauden huipputapahtumaan, eli Paunurmi Gameseihin 11. päivä kesäkuuta. Ja tämä on yli 70. Yli 70, ja tämmöisiä jos nähdään Paunurmi stadionilla, niin vanha stadion ennätys saadaan sitten unholaan. Ja Ståhlin lisäksi paikalle on tulossa Malahovskia ja lähes koko niin kuin tämänhetkinen kiekkokärki. Eli 70-49.